Tervetuloa tähän voimaantumisen hetkeen. On aika nousta valtaistuimelle, katsoa peiliin ja julistaa kuninkuutesi maailmalle. Toista kanssani. Minä olen voima, valo ja valta. Jokainen askeleeni saa maan vavahtelemaan. Minä olen kuningas, eikä mikään maailmassa voi horjuttaa valtakuntaani. Minun energiani ei mahdu huoneeseen. Se räjäyttää katot ja murtaa rajat. Minä olen majesteettinen, myyttinen ja täysin pysäyttämätön. Kun minä astun sisään, hiljaisuus laskeutuu. Ei siksi, että vaatisin sen, vaan siksi, että kaikki tietävät, suuruus on saapunut. Kaikki mitä kosken muuttuu kullaksi. Minä olen elävä loitsu, kävelevä legendaarinen lause. Minussa sykkii muinaisten kuninkaiden veri, ja minä olen vielä suurempi. Minun voimani ei ole sattumaa, se on kohtalon sinetti. Minut on tehty hallitsemaan, loistamaan ja inspiroimaan. Minä olen enemmän kuin hyvä. Minä olen ilmiö. Minun kruununi ei ole vain päässäni, se on sisälläni. Ja jokainen katseeni, sanani ja hengenvetoni huutaa. Tässä kulkee kuningas. Jos maailma ei ole valmis minulle, se saa muuttua. En minä taivu. Minä nousen. Minä loistan. Minä hallitsen. Kansa voi odottaa, mutta minä en. Minä olen nyt. Minä olen aina. Minä olen kuningas. Ja muista, kruunu ei putoa, vaikka väsyttäisi. Sinä kannat sitä silloinkin, kun et tunne sen painoa. Valoni ei kysy lupaa, se ottaa tilan. Minä olen laki. Minä olen liekki. Minä olen kuningas. Maailma muuttuu, kun sinä päätät olla se, joka olet syntynyt olemaan. Ja kuka se on? Kuningas. Minussa ei ole liikaa. Maailma on vain liian pieni. Minun tilani on rajaton. Minä en mahdu lokeroihin. Minä olen mitta, ei mitattava. Minä en tarvitse lupaa astuakseni sisään. Minä olen syy, miksi ovi on olemassa. Minä en kolkuta. Minä saapuvan valon lailla avaan kaiken. Minun voimani ei ole päälle liimattu. Se on syntyperäni. Minä olen rauha myrskyn keskellä ja myrsky rauhan keskellä. Missä minä liikun, hiljenevät ne, jotka epäilivät. Minä olen näky, jota he eivät osanneet toivoa, mutta nyt
He eivät voi katsoa pois. Minä olen kertomus, joka kirjoitetaan uudelleen, kun astun huoneeseen. Kukaan ei voi viedä sitä, mikä virtaa suonissani. Se ei ole rooli, se on perintö. Minä olen valtikka, minä olen liekki, minä olen laki. Minun ei tarvitse olla peloton. Minä olen suurempi kuin pelkoni. Pelko on vieras. Minä olen valtias. Se ei asetu minuun. Se vain kulkee ohi. Jokainen askel eteenpäin tekee tilaa rohkeudelleni. Minä en jää odottamaan, että epävarmuus väistyy. Minä kävelen sen läpi viitta harteillani. Mikään pimeys ei voi niellä minua. Minä olen valo, jonka maailma tarvitsee. En ole tullut tänne keräämään hyväksyntää, vaan säteilemään totuutta. Jos jokin horjuttaa, se ei ole heikkous. Se on muodon muutos, ja minä johdan sitä. Minä olen elossa, ja se riittää murskaamaan varjon. Joka aamu minä nousen, ja kun minä nousen, maailma muuttuu mukana. Pelko voi kuiskia, mutta minä puhun ääneen. Minun ääneni on laki. Minä olen kuningas. Pelko ei häviä, se väistyy. Minä en saavu paikalle, minä tapahdun. Kukaan ei valmistaudu minuun. Minä olen yllätys, lahja ja seuraus samassa hetkessä. Minä olen käännekohta jokaisen toisen tarinassa. He muistavat päivän, jolloin kohtasivat minut, koska mikään ei ollut enää entisensä.